iso. Noniin. Hyvä. Nyt kävi Janssoni unitotteen perkele. Kahtokkaa. Unilusikka. Tää jätkä näki unta, että se saa tuommoisella lusikalla vittu kalaan. Kato sitä! Vaaka vie! Oi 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 oi! Epi nyt turpa kiinni. Ai niin, täällä on muitakin. Kahtokkaa tätä jätkää vittu. Me ollaan Lokilammella Nurmeksessa. Mä oon vittu yritetty saatanan pitkä jo saa kallaa, niin vittu. Ui, ai vähänkö vie? Ai vähänkö? Kitka hureisse. Ja taas on kohta akku loppu. Ei vittu, me sanoo, että tää on tää meidän akku aina tämmönen. Tossa se on se kalaa. Näkyykö siinä kamerassa? No eihän se tietenkään näytä siinä kamerassa. Kuulekkaa kuulekkaa vittu. Ei jumalauta. Ja kaatokkaa jätkä ilmettä. Näytä muottia ilmet, näytä. Yes. Missä kala? Venne alla. On muuten iso nyt. Ei oo pahan kokoinen. Tää on muuten isompi kuin se mitä mie sain. Mehän tänään saatu jo, mikä se oli? 2.1 ja 1.5.7. Kato käräkkä, kato. Ui kato. Ei kun viepi. Vittu, ei oo pientää kalaa taas saatana. Nyt. Nyt ei. Yes. Ei vielä lähti. Niin. Vielä lähti. Noin. Ui, kuulekka. Kato jätkä ilmettä. Vittu on perkele kyllä. Semmoinen ilmet taas, että huhhuh. Pitäisikö me laittaa jarru kovemmalle, se väsyy? Tää väsyy. Ei vittu. Ja ihan rannasta. Ihan rannasta. Ihan rannasta otti. Meidän kannattaa heitellä enemmän. Niin kannattaa. Nyt se on, voi vittu on sumella. Siinä on, nyt näyttää työkki perkele. Ei oo mikään pieni. Taas me kirroille hirveesti. Venne alle vipi. Siinä. Ei vielä lähti viemään. Ei jaksa ennen. Nyt. Joo. Nyt me tahaan. Yes.